Joo. Torstain iltaa. Tossa, ja mä ajattelin, että tossa illalla just sanoin, että mä ajattelin, että, tai sanoin, että katselen tän sammakon, niin ei tullut katsottua. Musiikkia mä kuuntelin, ja sitten mä ajattelin, että katson tän elokuvan uudestaan, mut sit mä en sitäkään kattonut, sitten mä ajattelin, että mä rupeen kattoon tätä, mutta enkä kattonut tätäkään, vaan kuuntelin musiikkia ja sitten mä nukahdin. Joo, mitäs tässä muuta? Muuten on mennyt ihan mukavasti tää päivä tossa ja on juonut tätä. Nyt kun ei kylmänä muuta oo, niin tätä on mennyt tossa. Ja sitten mulla meni yksi pullo tätä. Vähän vieläkin on se viininen olo on vähän vieläkin tossa. Ja sitten on mennyt, tästä meni tän verran, että ton verran sitä jäi punaviin punkkua tässä. Ja tästä mä ajattelin ottaa vähän rembonsuur, tumma leipää. Tollasella, siihen laitetaan tällaista extra juustoa päälle. Extra juustoa päälle laitetaan siihen sitten. Siihen sitten. Ja tollasta tää on riuispala, tumma riuispala, tumma riuispala. Sitä nyt otetaan tosta kohta ja tämmöstä tästä ja tota. Sitten VT:kin soitti ja kyseli, että voiko se huomenna tulla aamusta. Toi aamupäivän aikana katteleen sen Viikinki-jakson, kun se tykkää katsoa sitä Viikinkiä. Niin sovittiin, että se kerkiää tulee jo heti 12 jälkeen kattelee Viikinkiä ja sitten se kerkiää vielä illalla saunaan. Näin. Eli tämmöstä tässä niin kuin tähän torstaille. Niin, torstaille tällaista näin. Hyvää torstaita kaikille ja tästä se lähtee. Ja tota. Niin, ja sitten piti sanoa, että nyt pitäisi fillarikin toimia, että satula on kiristetty niin, että jos sen kiristäisi vielä kunnolla, niin siitä voisi mennä pultista kierteet mennä. Jos sitä kunnolla enää kiristää, niin katsoo nyt tässä viikonlopun aikana, että miten se pelittää. Jos sitä, katsotaan nyt miten se huominen päivä sitten menee, että posse pitää ainakin katsoa huomenna. Jotain muuta, ainakin se posse. Ja sitten oliko jotain muuta tällaista, mutta katsotaan sit jos viikonlopun aikana se fillari käynnistyis ja pelittäisikö se. Kuinka pahasti se pelittäis se fillari tässä viikonlopun aikana ja tällaista, ettei sitten tapahtu sitä, että se nyt kähtäisi taas uudestaan se satula, niin katsotaan, että miten se lähtee pelittämään se fillari tässä viikonlopun aikana. Ja sitten nyt viikonlopun aikana tulee se, se oli sunnuntai, kun pitää huomenna lauantaina katsoa ne kaikki kysymykset läpi. Niitä on aika runsaasti, mä en ole vielä katsonut ensimmäistä kysymystä siihen sunnuntaille. Kysymys ja vastausvideo on, niin sekin pitää hoitaa alta pois. Siinäkin menee jonkun aikaa, kun sitä katsoo läpi. Ja sit kun sen tekee, niin kyllä siinä kestää jonkun aikaa, kun sen tekee läpi. Onko sähköpostiin tullut mitään? Onko siihen videoon tullut jotain? Ja pitää muistaa, että mikä video se oli, mihin mä laitoin niitä kysymys, että mihin voi laittaa kysymyksiä. Niin sekin pitää etsiä ja tällaista, niin kyllä tässä jotain hommaa on lauantaille ja sitten sille sunnuntaipäivälle. Ja sitten jatkuu taas se voitolla yöhön jakso jatkuu, niin se pitää 7:30 kattoa. Ja
tollasta, mutta onneksi on maanantai vapaa päivä, niin ei ole niin kireä viikonloppu sitten. Ei tässä sen kummempaa, että tästä se jatkuu tämä torstai tästä rauhallisin meidänkin ja nyt aletaan laittaa leipää. Otetaan tästä pussi leipää. Noin. Alkaas tästä vaan kaksi leipää. Sitten ne sudautetaan tänne. Paahdinläpyskään, pahtimeen, pahtimeen. Laitetaan ne sinne. Ja sinne kohta syttyy tolla, että se alkaa lämmittää leipää. Ja onneksi tässä on toi... Tuolla toi kytkin, toi stoppikytkin, näissä kaikissa malleissa ei ole stoppikytkin tätä. Voi stopata ton, sitten ton lämmityksen, kun se lämmittää. Joo, mä ottelen tässä leipää ja tällaista. Ja sitten kun on laitettu tota siihen päälle juustoa, niin sitten sen jälkeen ruiskutetaan siihen päälle vielä. Kukkosoos! Tulinen herkku, syö sinäkin kukkosoosia ja kielen päällä on juhlaa näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä. Tähän.